Heitän paineita, naula ranit ilman lisäaineita. Jahta sitä paikkaa. Trikeillä ei väli, mutta tyylillä raidaan. Katsokaa mikä kätsillä! Chasing the Spot-ohjelmassa seurataan Suomen skeittimaajoukkuetta olympiakarsintakilpailuissa. Samalla selvitetään skeittaamisen hienoudet ja outoudet. Tässä sarjan 3. jaksossa tutustutaan maajoukkueen skeittajiin, jotka kiertää olympiakarsintakilpailuja ympäri maailmaa. Heini Luotala on pärjännyt karstakilpailuissa vallan mainiosti. Heini hätyytteleekin olympiakarsta rajaa jo, eli on siinä top 20 paikkeilla parhaimmillaan. No mä oon Heini ja mä oon rullalautailija ja mä oon kotoisin pikkumaalaiskylältä Lannenvedeltä ja pääsenköhän mä olympialaisiin. Jos mä pääsen olympialaisiin, niin kyllä mulla on vähän niinku sellaisia ajatuksia, että pitäisi osata olla ottamatta paineita. Ja kyllä mulla on niinku silleen tavallaan semmoisia tavoitteita ja niinku jotain vähän niinku silleen odotuksia itteeni kohtaan. Että kyllä nyt jotain pitää niinku saada semmoista tehtyä, jotain semmoisia arvokkaita temppuja. Et mä yritän pitää se sellaisena, että se on niinku jotain, mikä edelleen vaan niinku boostaisi mua silleen positiivisesti. Muutenkin mä haluan oppia lisää temppuja ja haluan niinku oppia skeittaamaan paremmin. Et mä tekisin sitä niinku muutenkin. Mutta sit vielä on joku tommonen, niinku, että sit pääsee näyttää. Se on semmonen erikoistemppu, niin sitä vaikea ottaa siis stilkuvaa, mutta kyllä Samuli ottaa kyllä kohta ihan hyvän shotin sulle. En oo ehtinyt Lisin kanssa oikeesti edes juttelemaan muuta kuin niinku ihan muutamat lauseet. No se on just niitä gimmoja, jotka tuli mulle silleen just, no varmaan sosiaalisen median kautta tietoa silleen niinku, että oho, toi tekee tuolla tolleen. Ja siitä pystyy olemaan kyllä fiiliksissä alusta alkaen. Karsintakilpailussa ehdottomasti Suomesta on parhaiten menestynyt Lisi Armanto. Lisi on moninkertainen maailmanmestari ja on periaatteessa jo varmistanut paikkansa tuonne Tokion olympialaisiin. I'm Lizzie. I am 26 years old and I'm a professional skateboarder. So when I was 14, my younger brother, who's 6 years younger than me, he wanted to try skateboarding, and my mom ended up signing us both up for the skate park, and from then on, it was my place to go after school. Like when I found out like skateboarding was going to be in the Olympics, and then the criteria to make the Olympics, the quota system, there's only 3 per country that can go. Like I knew I had a choice between like the US or Finland, and just with the quota system, I knew that like a lot of the top pro skateboarders are from the US, and I had the option to go for Finland. And so by me going for Finland, I free up 1 more spot for a deserving female. For me, skateboarding is a form of creative expression, and it's just something I enjoy doing, and like it's something where I can push myself in. And although I like skate with friends all the time, like it's a very individual sport. It doesn't matter how you come off, like you can come from any background and you don't need lessons, you just like go to the skate park and try, or sometimes you can even ask like a random person for like advice. Like I feel like skateboarding's like helped me find my voice, and so like I don't see why like anyone else couldn't do the same. Joukkueen suvereeni ilopilleri on hallitseva Suomen mestari Onni Saltelu. Onni pitää siitä huolen, että reissulle ei kellekään tule yhtään tylsää hetkeä. Onni on ihan kultakimpale meille. Skeittaaminen on mulle varmaan niinku kliseisesti sanottuna paras juttu, mitä mulla on niinku koskaan käynyt. Se on harrastus, se on puoliammatti, urheilua, liikkumista, matkustamista. Se on tuonut mulle erittäin paljon kavereita joka puolelta maapalloa. Aivan mahtavia kokemuksia
Ja mä oon mennyt semmosiin paikkoihin skating kanssa, niin mä en ikinä tulis menemään muuten. Olympiakokemusten joukkueeseen tuo lumilauttelun maailmanmestari Roope Tonteri. Roope tuo mukanaan sellaista mahtavaa maailmanmestarin tietotaitoa, jota muualta ei voi saada. Roope osaa hyvin neuvoa muita, että miten kisoissa pitää olla, miten se pitää skeittaa, mikä on hyväksi ja mikä ei. Ja muutenkin Roopen kanssa oli ihan mahtava matkustaa. Mä oon Roope Tonteri, kesäaikaan täyspäiväinen metsuri ja rullalautailen myös kesällä ja sitten talviaikaa pääsääntöinen lumilautailija. Suurin piirtein 20 vuotta on tullut laskettua ja skeittailtu. 7-vuotiaan sain ensimmäisen laudan joululahjaksi ja seuraavan kesään sain sitten skedeen ja siitä asti ollaan menty ja vielä mennään. Mut tulit hyvä coachi, mä oon vaan ihan liian kusipää. Itse kun on ollut siellä Olympiakylässä ja siellä on pääsääntöisesti tosi oikeastaan ihan rento meininki, mutta on se kuitenkin vähän sellaista, kaikki on tosi keskittyneitä ja totta kai se ymmärtää, että jos ei sit onnistu, niin se on taas 4 vuoden päästä heti perään. Mutta ehkä itselläni se on aika raahti sanottu ja joku voi ehkä ajatella, että sitä meikäläinenkin väheksyy sitä olympialaisia, mutta kyllä se on vaan kisa muiden joukossa ja se menee miten se menee. Siellä on yrittänyt parhaansa ja elämä jatkuu senkin jälkeen. Ei mulla ole mitään väliä, että miten mulla on olympialaisissa mennyt. On ollut hieno olla siellä, on ollut hieno edustaa Suomea, mutta se on tosi eri mentaliteetillä on ehkä siellä lumilautailijan ja nyt skedejään tähtäämässä sinne olympialaisiin kuin joku muun lajin edustaja, joka on vähän enemmän sellaista totista hommaa. Kyllä. Mukana on myös Jaakko Ojanen, jonka nimi olet varmasti kuullut, jos olet vähänkään ollut tekemistä skeittauksen kanssa. Jaakko on kokenut kovia urallaan ja selkäongelmat on aika paljon murheena, mutta nyt tuntuu olevan voitettu ja urakin on uudessa nousussa. No nyt on tullut trässärikantteja ja EM-pronssia. Jaakko on mielenkiintoinen skeittaja, koska siitä dikkaa sekä kisamaailma että koreskeittaja. Jaakolla on kyllä kirkas tulevaisuus. Mä oon Jaakko Ojanen ja mä skeittailen. Silloin kun aloitin, niin ei ollut mitään käsitystä siitä, että mitä tää voi olla tai minkälaista tästä tulee. Sitten vasta niin myöhemmin, kun on päässyt matkustamaan noiden sponsorien takia, niin kyllähän se on ollut vielä siistimpää. Pääsee matkustamaan ja tekee sitä, mistä tykkää. Hauska tää on. Joo. Otatko yhden ihan sivusta? Mulla on kyllä polvi vaivannut ja vaivaa vieläkin, että kyllä se rajoittaa pikkasen skedeistä, että ei vielä pysty täysillä vetää. Kyllä mä veikkaan, että jos mulla olisi kaikki paikat ihan kunnossa, niin mä skedeisin eri tavalla. Jotenkin tuli vaan sit mietittyä eri lailla, kun ei enää pysty niin hyppiin korkealta tai mitään. Niin kyllä sit varmaan ehkä alkoi mielikuvitus juoksee enemmän, kun ei pystynyt skedejä enää sillä tavalla, millä ennen skedesi. Vapaus on siinä ainakin yksi iso tekijä. Sä voit tehdä miten sä haluat ja sulla on oma näkemys siitä, kukaan coachi huuda sun korvaa, että tee lisää flippejä tai jotain. Tai siinä on se luovuuskin tietenkin. Kyllä siihen liittyy aika monta asiaa, minkä takia sä niin annat lautusta. Tai että se on niin hyvä fiilis olla se laudan päällä ja mä uskon, että tulee skeitattua niin pitkään kuin mahdollista. Parkissa meillä on ollut mukana Joel Lahola, Taneli Eriksson, Mikko Kymäläinen, Riikka Karmala ja veteraani Juho Liesmäki. Streetin puolella meillä on mukana Tommi Björk, Joel Juuso, Kasperi Kropsu, tulevaisuuden tähti Eetu Toropainen, Henna Ikola,
Enni Kalilainen ja Joni Laurinen. Skeittaaminen on kivaa ja kovaa ja meillä on aivan mahtava jengi kasassa, jonka kanssa kiertää ympäri maailmaa. Jos miettii 80-luvun loppuun ja 90-luvun alkuun, niin ei silloin ollut niitä superhyviä skedejä paljonkaan. Et suuri osa skeittaajista oli lapsia. Millä tavoin sä voit hyödyntää missä tahansa maastossa sä ikinä oletkaan sitä rullalautaa ja mitä kaikkea sillä voi tehdä, niin se oli tosi makeeta.